Vitsi, kun ei olla nähty Ilkkaa pitkään aikaa. Niin, siitä on melkein pari kuukautta jo. Niin, mut ihanaa saada se paikalle, saada jengi kasaan taas. Tosi siistiä nähdä tyyppejä niinku partion ulkopuolella myös. Mä ollaan nytkin vähän niinku partiossa. No melkein joo. Noniin. Ai, nice. Mä pääsin sinne. Mitä? Mulla on tulevaisuus. Mä pääsin opiskelemaan. Onne. Mut kyllä mä tiesin, että kun sä alat opiskelemaan, niin kyllä sä osaat. No mut kiitos kuitenkin sullekin. Ilman sun apuun, niin apu ja lukukalentereita, niin en ois varmaan päässyt sisään. Mut et kertonut mulle mitään. Okei, okay, onneksi alkaa. Kiitos. Miten pallo nyt pyörii, kun mä oon istunut vaikka kuinka kauan neljän seinän sisällä lukemassa. Mulla ei enää mitään hajua yhtään mistään. No? Jimistä on ainakin tullut himopartiolainen. No, metsässä on tullut oltuun niin joka viikonloppu melkein. Siis. Okei. Melli haluaa sanoa teille terkkoja Tanskasta. Hei Melli! Mulla on niin ikävä teitä. Vähänkö harmittaa, että en ole siellä? Mullakin on ikävä sua. Kaikilla on ikävä. Hei kaverit, sori, mun pitää mennä, kun mulla alkaa treenit täällä. Oli ihan mahtava kuulla teidän ääntä. Ja muistakaa kysyä Ukilta uutisissa. Love you all! Hei Noa! Moi! Anteeksi, mistä uutisista? No siis, mä rupesin tekemään omaa levyä. Ei! No niin. Ihan mahtavaa, mutta no, on sitä kyllä odotettukin. Nyt se tulee! Yeah. Oi vitsikästä aikaa. Te olette kaikki täällä. Terve. Oi. Ilkka, mitä kuuluu? No ei nyt tässä silleen mitään ihmeellistä, että ootan nyt ehkä eniten sitä, että tulee kevät ja pääsisin mut on teitä kaikkia lähemmäs. Kuuljevä. Siis aivan mahtavaa nähdä teitä. Päivittäkää mut tilanteen tasalle. Joo, mut ensin mennä syömään. Okei, joo.